Niin. Taas sulla hieno se jalkojen välissä. Okei. Anna. No kirkon kello soitus taustalta. Se on hyvä kato. Dramaatti. Se on hautajaiskello. Niin totta. Kokeilepa sitä, se on hyvä. Sitten annat mennä siihen laidaan. Mä menen tänne. Okei, menee vaan pitkin sinne nyt. Mene vaan. Ja Isu voi vähän hidasta. Niin totta. On muuten jäisen puolelle näky. What the fuck, dude? Ei oo muuta, ei oo kuule ihan niinku huonommasta päästään Hollolan reissuissa. No ei todellakaan. Voiko tupakan muuten heittää itse asiassa maahan? Heitä sinne hankeen vaan. Nyt se ei vois heittää.